Hei teille kaikille, yläkoululaisille ja jatkuvan haun hakijoille. Tervetuloa ammatillisen koulutuksen pariin. Mikä se on? Mitä vaihtoehtoja on tarjolla? Ja kuinka se voi olla mahtava askel kohti tulevaisuuden unelma-ammattiasi? Ammatillinen koulutus on käytännönläheistä, joka valmistaa sinut suoraan tiettyyn ammattiin. Ja se on kuin avain, joka avaa oven työelämään ja antaa sinulle konkreettisia taitoja ja asiantuntemusta. Kuinka valitset ammatillisen koulutuksen, voit odottaa oppivasi käytännön taitoja, joita voit soveltaa heti työelämässäsi. Ensinnäkin, ammatillisen koulutuksen vaihtoehtoja on monia. Ammatillisia perustutkintoja, joista valita, on yli 40. Haluatko kenties työskennellä kone- ja tuotantotekniikan puolella, auttaa ihmisiä terveydenhuollossa tai kenties perustaa oman yrityksen? Ammatillisella koulutuksella voit valita oman polkusi sen mukaan, mikä sinua kiinnostaa. Yksi ammatillisen koulutuksen hyvistä puolista on se, että voit valita erilaisia opiskelumuotoja. On olemassa perinteisiä oppilaitoksia, joissa opiskelet luokkahuoneessa, mutta myös oppisopimusmahdollisuuksia, joissa voit oppia työskentelemällä käytännössä yrityksessä samalla kun suoritat tutkintoa. Mitä sitten ammatillisen koulutuksen aikana tapahtuu? Voit odottaa käytännön harjoituksia, projekteja ja opetusta alan asiantuntijoilta. Ammatillinen koulutus ei ole vain teoriaa, se on toimintaa ja tekemistä. Tämä tarkoittaa, että opit taitoja, jotka ovat todella hyödyllisiä työelämässä. Yläkoululaisena ja jatkuvan haun hakijana voit myös hyödyntää erilaisia ohjauspalveluita, jotka auttavat sinua löytämään juuri sinulle sopivan alan ja koulutusohjelman. Voit keskustella opinto-ohjaajan kanssa, osallistua avoimiin oviin ja tutustua eri aloihin. Muista myös, että yhteisvalinnassa tehty päätös ei määrää koko loppuelämääsi. Ammatillinen perustutkinto antaa niin sanotun jatko-opintokelpoisuuden. Se tarkoittaa sitä, että amiksen jälkeen voit hakeutua jatko-opintoihin, ammattikorkeakouluun tai yliopistoon. Toivotamme teille kaikille onnea ja iloa tulevissa päätöksissänne.